Virkkeestäsi lauseet löydät, kunhan vain tunnistat ensin. Jokaisesta lauseesta sen persoonan muotoisen verbin. Yhden asian päälause kertoo ja yksinkin toimii. Sivulauset tarkentaa ja niistä nyt kertoa voisin. Relatiivilause alkaa joka tai mikä, jonka jossa jolla voithan taivuttaa sitä. Epäsuoran kysymyksen loppuun laitetaan sopiva lopetusmerkki päälauseen mukaan. Alistuskonjunktioista kuulet nyt ripsun, että jotta koska vaikka jos mikäli kun. Jollei ellei joskin kunhan kunnes muistakaa. Pilkku sivulauseen päälauseesta erottaa. Virkkeestäsi lauseet löydät, kunhan vain tunnistat ensin. Jokaisesta lauseesta sen persoonan muotoisen verbin. Yhden asian päälause kertoo ja yksinkin toimii. Sivulauset tarkentaa ja niistä nyt kertoa voisin. Relatiivilause alkaa joka tai mikä, jonka jossa jolla voithan taivuttaa sitä. Epäsuoran kysymyksen loppuun laitetaan sopiva lopetusmerkki päälauseen mukaan. Alistuskonjunktioista kuulet nyt ripsun, että jotta koska vaikka jos mikäli kun. Jollei ellei joskin kunhan kunnes muistakaa. Pilkku sivulauseen päälauseesta erottaa.